Hei kaikki te höpönassut siellä. Minä olen Sesse Alpeas. Niin kuin varmaan tiedätte, niin uuden generaation petsit ovat tulleet kauppoihin. Ja mä kävin lelukaupassa sekä Prismassa ja metsästin sieltä mulle parhaat. Tai ainakin omasta mielestäni mun persoonalliset lempparit. Mä saatoin käyttää ehkä 100 niihin, mutta se oli sen arvosta. Ainakin uskon näin. Joten katsotaan, oliko se sen arvoista. Ja mennään suoraan unboxauksen pariin. Aloitetaan tästä boksista. Eniten mua jännittää, että miltä nämä tuntuu. Että onko nämä ihan samaa materiaalia. Kuulemma ne on vähän niin kuin, niiden päät on vähän squishimpia, mutta uskon, että ne on oikein ihania. Oh my god, he ovat ulkona laatikosta. Sitten otetaan tää muovihöskä pois. Oh my gosh, siis nää on aivan super upeita. Siis tää materiaali on niin kuin vähän sileämpää ja tällaista pehmeämpää. Silleen tavallaan. Ja ei nää päät edes oo niin pahasti squishimpia, että kyllä ne vähän puristuu tolleen, mutta ei ne niinku silleen. Mua ei edes haittaa, että nämä maalit on vähän kieltävämpiä. Silmiin se sopii esim. Tosi hyvin. Mutta niin kun, mä pelkäsin, että nämä on niin kun paljon huonompi laatuisia, mitä ihmiset on pelotellut, mutta nämä on niin kun mun mielestä aivan loistavia. Aivan ihana muotti. Siis mä rakastan tätä uutta muottia. Tää on aivan mahtava. Sitten, mitä tärkeintä, näiden päät. Ne heiluu. Ja nämä tavarat näyttää oikein hyvältä. Perinteiseltä petsitavaroilta. Ja tässä on vielä nämä sukelluslasit ton kissan päässä. Hei, jo ton äskeisen paketin mukana tuli tämmönen pieni paketti. Näköjään mä en melkein huomannut sitä, kun se oli sen taustan takana. Mutta täältä tuli tämmönen pieni kolikon tapainen. Ja sitten täältä tuli koetteja. Tämmönen ihana aksolotli. Tosta kissasta ei ilmeisesti tullut. Niitä tulee kai vaan 1 kappale. Ja sitten täällä on tämmönen keräilylista. Siis tää tuo niin paljon nostalgiaa oikeesti. Mä en kestä. Täällä on kaikki, mitä voi sitten keräillä. Seuraavaksi voidaan aukaista tämä tuubi. Tadaa! Ja siinä he ovat. Tässä haissa on tosi kivat värit. Tää näyttää vähän semmoiselta paistetulta pullalta, kun tässä on nämä airbrushhaukset näissä evien kärjissä. Ja mä tykkään, että tää salamakuvio on molemmilla puolilla. Ja tämä saukko. Aivan ihana. Siis mä tykkään näistä väreistä tosi paljon ja miten niin kun, nää kiiltää nämä maalit niin kun, näissä kuvioissa. Mua ei itse asiassa haittaa. Täälläkin on salama. Tää on aivan ihana. Ja hän on ilmeisesti haikara. Ja hän on ihana. Mulla ei koskaan ollut tämän mallista petsiä, eikä kyllä haitakaan. Ja sitten tämmönen kala. Tää on aika hieno itse asiassa, että on tämmönen läpikuultava. Vähän tämmöstä kimalletta siinä tyyliin. Ja niidenkin mukana tuli kolikko, kortti ja tämä loppunen. Ja sitten voimme aukaista hänet. Oh my gosh, hän on aivan ihana. Ja sen mukana tuli tämmönen juoma. Toinen samanlainen ilmeisesti, mikä tuli tossa toisessa pakkauksessa. Mä rakastan tätä designia, se on aivan ihana. Mä tykkään tästä 2 erivähisestä silmästä. Sillä on vähän maalia tuossa väärässä kohtaa, mutta ei se mitään. Ja mitä parhaasta, sen pää liikkuu hyvin. Kaikin puolin aivan ihana. Mä kyllä rakastan sitä, miten nämä on paketoitu, koska tämä paketti on niin nostalginen. Tulee ihan mieleen ne vanhat petsipaketit. Ja siinä he ovat. Mulla on siis ennen ollut kiivilintupetsiä. Mä en tiedä, niitä ei kai ole ihan kauheasti muutenkaan, mutta tää on aivan upea siis. Mä rakastun näihin väreihin, se on yksi syy, miksi mä halusin tämän paketin. Ja totta kai toinen syy tämä tiikeri, koska hän on aivan mega fabulous. Siis, oh my gosh. Upea. Ainut asia, minkä mä huomasin, mä en tiedä, onko mä värisokea tai mitä, mutta tämän keho on ehkä vähän snadisti tummempi kuin tää pää. Tää pää näyttää vähän vaaleammalta, mutta ei sitä oikeastaan edes huomaa. En mä kattonut sitä niin tarkkaan, mä vaan satuin huomaamaan, mutta ehkä se on vaan minä. Ja tavaroina pähkinöitä ja jotain salaatin tapaista ja pihvi. Mä oon kyllä aina vähän kyseenalaistanut, että mistä se liha tulee noista pihveistä, niin kuin petsimaailmassa. Mä en tajua, miksi ihmiset valittaa siitä, että nämä petsit on jotenkin huonolaatuisia, niin kuin, kattokaa tätä. Mun mielestä näyttää ihana.
niin kuin alkuperäiseltä petsiltä. Tää laatukaan ei ole mitenkään huono, niin kuin olkaa iloisia, että petsit tuli viimein takaisin. Tässä välissä voitaisiin aukaista tämä jötkälä. Editointisessiosta päivää. Tulevan klipin ääni on selostettu uudestaan, koska mä mokasin jotain mun mikin kanssa. Elikäs, tässä on petsit. Ja tässä on kukkopetsi. Mä en muista, mitä mä tästä oikein höpisin, mutta hieno on. Ja sitten tämä oikein ihastuttava muurahaispetsi. Ja mä tykkään todella paljon sen sydänkuvioista poskissa. Ja sitten tämmöinen aivan ihanan värinen aasi. Mä tykkään tästä todella paljon. Ja Pomerania. Mulla ei olekaan ollut vielä tämän muotoista petsiä, joten tästä mä olin hyvin iloinen. En muista, mitä muuta mä tästä petsistä selitin, mutta hieno on. Ja vuohipetsit on aina ihania ja mä tykkään tän väreistä todella paljon ja kaikin puolin ihana. Pinkki kolikke. Tavaroita. Ja lisää. Ja editointisessiosta taas jälleen päivää. Näköjään mä olin kusaissut tuon kaiken muunkin audion, joten selostan sitten kaiken muunkin loppuun. Lisää työtä mulle. Sitten tämä paketti. Tää on aivan ihana setti. Paitsi että toi sushi. Ja toi toinen on kala. Ne on molemmat kaloja, mutta toinen on vain ruokaa. Tää on vähän outo valinta. Mutta sentään tää kala on nätti. Toivotaan, ettei siitä tehdä sushia. Ja tää sushi on aivan ihana. Mä oon pitkään halunnut tällaisen. Ja toivottavasti se ei syö tota kalaa. Se on ystävä, ei ruokaa. Ja siinä kaikki. Vautsi vau. Upeaa. No siinä oli taas petsejä kerrakseen. Jos te haluatte jotain sellaista videota, missä mä vaikka vertailen näitä uusia petsejä vanhoihin petseihin, niin kommentoikaa. Jos teillä on jotain videoidoita, niin ehdotelkaa totta kai muutakin. Ja eipä tässä kai mitään muuta. Se oli se LPS. Moi moi!